Tervepä terve! Mä oon pitkään jo haaveillut tekeväni jonkinlaisen making of videon tämän blogin kirjoittamisesta, mutta itse kirjoittaminenhan nyt on lähinnä jotain tämmöstä. Joten jätetään se nyt väliin. Mutta kuitenkin näin blogin 6-vuotissynttäreiden kynnyksellä halusin jotain blogin tekemisestä teidän kanssanne jakaa ja jotain vähän lämpimiksi tässä läpistä. No mikä on Space Kerkko? Se on multimedia-blogi, joka syntyy keväällä 2006. Ja aihevalikoima on aika laaja, sinällään teknologia-aiheita, digitaalista mediaa, sosiaalista mediaa ja popkulttuuria, kaikenlaista nörttijuttua, leffoista, peleihin ja niin edespäin. Ja tietysti kirjoitan omaa elämää siinä sivussa. Tyyli ja sisältövalikoima on tietenkin muuttunut aika paljon tässä vuosien varrella. Ja myöskin meininki on muuttunut paljon suunnitelmallisemmaksi ja toivottavasti myös tavallaan ammattimaisemmaksi. Eli paljon enemmän tulee kiinnitettyä oikeakielisyyteen ja hyvään ulkoasuun kaikkinensa ja monipuoliseen sisältöön. Niin siihen tulee paljon enemmän kiinnitettyä huomiota. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin paljon suunnitelmallisempaa myöskin tämä meininki. Eli kun ainahan mä oon kirjoittanut muistiin, jos mulla on jotain aiheideoita ollut tulevaa varten, niin mä oon pistänyt niitä muistiin vaikka kännykkään, kirjoittanut muistiinpanon tai sitten vaikka johonkin vihkoseen. Mutta nyt rinnalle on tullut paljon laajemmin tämmönen päivityskalenteri, joka on niin Google Docs-asiakirja, jossa on niin paljon enemmän tämmöistä niin aiheideoita ja aikataulutusta paljon pidemmälle. Eli joskus tulee suunniteltua ihan niin kuukausia etukäteen jotakin juttuja. Ei nyt ihan sillä tavalla, että kirjoittaisin jonkun jutun tammikuussa valmiiksi ja sitten ajastaisin sen julkaisemaan itsensä joskus heinäkuussa. Ei ihan sillä tavalla, mutta tosiaan suunniteltua tulee paljon enemmän ja paljon niin kuin aktiivisemmin tulevaisuuteen katsoen kuin joskus esimerkiksi on ollut. Et siinä on kuitenkin sitä jotain hetkehurmaa, että homma olisi niin kuin jotenkin ajankohtaista kuitenkin. Kyseessä on kuitenkin blogi tietenkin, niin sen pitää olla jotenkin hetkeen liittyvää. Toi aihevalikoima, niin se on tosiaan myöskin monipuolistunut tässä vuosien varrella ja myöskin tavallaan selkiytynyt siinä mielessä, että on tiettyjä sarjoja, kuten Digiluusio-sarja, se on pyörinyt jo yli 2 vuotta. Ja sitten Culture Vulture ja tämmöiset jutut, että on vähän eri kategorioita, mistä kirjoittaa milloinkin. Mä tosiaan pyrin siihen, että sisältöä tulee suht tasaiseen tahtiin, mutta en ota siitä ihan hirveän semmoista niin kuin joka viikkoista painetta, että joka viikko tai joka toinen päivä pitäisi olla jotain uutta. Mutta esimerkiksi just toi Digiluusio-sarja, niin se on tosi kiva, että on joku tämmönen tietty ankkuri aina sitten niin kuin kuun lopussa. Videoita tulee tehtyä aina silloin, kun ehtii ja jaksaa. Ja niitä tulee tehtyä, tosiaan mä teen niitä aika lailla yksin hyvinkin pitkälti. Siinä on aina omat haasteensa, kun tekee yksin jotain videota. Se on niin kuin tosi kivaa hommaa. Se ei ole niin kuin semmoista niin kuin ihan hirveän niin kuin suoranaisesti niin kuin hauskaa hommaa aina kuvata, että jos tulee mokattua jotain tässä kameran edessä hilluessa esimerkiksi, niin ei se ole semmoista gag reel kamaa hirveästi, että ei semmoista, mutta se on enemmänkin kiinni siitä, että mä unohdan mitä mun pitää sanoa tai sitten jotenkin kamerakulmien kanssa niin tämmöistä hirveätä kikkailua. Metsään on tullut jo syys ja ajattelinkin, että nyt on hyvä aika katsoa, että mitä Space Kerkon terve! Mut kivaa hommaa silti ja se on aina semmoista omaa haastettaan. Omaa haastettaan tuo tietysti myös se, että aikaa on aina joskus, niin sitä on vähän rajallisesti. Joskus on vaan joku tosi lyhyt hetki, jolloin purkittaa joku videobloggaus. Ja sitten pitää vetää vähän spede-pasasmeningiltä kerralla purkkiin ja se on sitten siinä. Se on ihan kiva, että nyt on tullut sentään panostettu esimerkiksi siihen, että nyt on kameran jalustalla
Joskus niin kuin vielä reilu vuosi sitten niin se oli sitä, että kasas, jos halusi kameran korkeammalle, niin laittoi sen johonkin hyllyyn. Tai sitten jopa niin oli semmoista, että oli 2 tuolia päällekkäin ja sitten, jotta sai kameran tiettyyn kulmaan, että oli joku tietty semmoinen vinksahtanut kuvakulma, niin laittoi sukan siihen kameran alle, että sai jotain vähän semmoista pientä kallistusta aikaiseksi tai jotain tämmöistä, aina semmoista pientä kikkailua. Se videoiden tekeminen tosiaan se on tosi kivaa hommaa ja näin. Mä aina pyrin siihen, että totta kai tulee toistettua jotain samoja ideoita. Mähän tykkään mehuttaa omia ideoita, jos on jotain tosi hienoa kikkaa, niin sit sitä pitää tehdä ainakin 2 tai 3 kertaa seuraavissa videoissa. Mutta samalla niin välillä tulee vähän morkki, että pitäisikö keksiä jotain uutta, niin sitten mä yritän keksiä jotain uutta. Ja se tulee yleensä vähän niin kuin tekemällä, tai siis niin kuin siinä tehdessä tulee semmoinen niin kuin aha-elämys. Ja se on aina kivaa, että sitten löytää jotain uutta ideaa ja kehityskohteita. Ja aina tulee tosiaan niin kuin oppii jotain uutta silleen leikkaamiseen liittyvää tai jotain muuta. Vaikka on semmoinen oma tietty editointityylikin tietysti jo syntynyt tässä vuosien varrella. Ja monesta leffasta mä oon sinällään niin kuin, ylpeä tai niin kuin, mä oon tosi tyytyväinen moneen leffaan. Aina jokaisesta leffasta löytyy jotain niin kuin, henkilökohtaisesti nalkutettavaa, mutta sitten ne unohtuu siinä ja on, niin kuin, pitää kuitenkin muistaa semmoinen niin kuin oma semmoinen tekemisen meininki, että antaa mennä vaan välillä. Jotkut leffat, mitä on ollut tosi hauska tehdä, esimerkiksi Back to the Present, joka oli semmoinen ihan oma juttuunsa. Sen leffan nyt ymmärtää ehkä joku 1 tai 2 ihmistä tässä universumissa. Mutta esimerkiksi se ja sitten vaikka joku se vuoden takainen DVD-kokoelmaleffa, niin se nyt ei ollut semmoinen sen kummoisempi juttu, mutta se oli kuitenkin ihan kiva projekti. Sitä itse asiassa tuli tehtyä. Se oli semmoinen video, mitä tuli tehtyä niin 2 eri päivänä, eli kun mä en ollut ensimmäisen päivän kamoihin ihan täysin tyytyväinen, niin mä otin uudestaan seuraavana päivänä samat vaatteet vaan päälle ja kuvakulmat kuntoon ja sitten vähän kaikkea tuommoista hauskaa kikkailua on, joka se projekti oikeastaan liittyy silleen ja tietysti myöskin se, että niitä tulee tehtyä tyyliin, että taika nukkuu naapurihuoneessa, esimerkiksi Back to the Present, niin oli semmoinen, että siinä kun löpisin pöydän ääressä keskenäni, niin taika nukkuu onnellisesti naapurihuoneessa. Ja kaikkea tuommoista kikkailua. Toivottavasti ne videot, edes joku niitä katselee, en tiedä katsoako tätäkään videota kukaan, mutta ainakin itse aion katsella. Tervetuloa osoitteeseen hurraakerkko.wordpress.com, vaan täällä mehotetaan omia juttuja. Mä oon kuitenkin pyrkinyt siihen yleisestikin, että sisällöt, oli ne videoita tai kuvia tai mitä vaan, niin ne vetoisi tietysti niinku, totta kai tämmöiset teknologia-aiheet niin kiinnostaa aina tiettyjä ihmisiä ja niin edespäin. Mutta silti, että ne aiheet olisi sillä tavalla helposti lähestyttäviä vähän muillekin. Että ei olisi pelkästään semmoista ihan pelkkää inside-läppää, että 1 tai 2 ihmistä ymmärtää jotain. Mutta no joo, samalla tietysti tulee myös tehtyä paljon tai sorruttua siihen, että kylvää jotain omaa läppää sillä tavalla, että just vaan ihan muutama tajuu sen, mutta on sekin hauskaa. 6 vuotta on tullut tätä blogia päivitettyä ja odotan innolla 7. Toivottavasti vastaisuudessakin on mielenkiintoista meininkiä luvassa ja mitä mä uskon, että tässä tapahtuu ei silleen hirveän väenpängällä tavallaan ja varta vasten, mutta että sisältö varmaankin menee yhä enemmän niin kuin näihin teemasisältöihin, Digiluusioon ja Culture Vultureen ja muihin popkulttuurijuttuihin, muihin nörttijuttuihin. Ja esimerkiksi Digiluusiossa pyrkimys on edelleenkin siihen, että siinä niin kuin yhdessä jutussa käsitellään niin kuin yhtä tiettyä asiaa, mutta että se myöskin niin kuin samalla siinä avautuisi jotain vähän tämmöistä isompaa teemaa kuin vaan sitten just sitä yhtä tiettyä asiaa käsiteltäisiin. En nyt aio ottaa siitä semmoista hirveätä ristiä itselleni, että
joka päivä uutta kamaa, joka viikko uutta kamaa meiningillä, mutta että on kuitenkin monipuolista sisältöä, että se on hyvin suunniteltua, mutta että siinä on myöskin fiilistä, että on niin kuin tämmöistä sydämen sivistystä, niin kuin sanotaan. Eipä tässä muuta kuin, että kiitos kaikille, jotka ovat sivulla olleet, sivulla käyneet, sivuja juttuja lukeneet ja saa kommentoida, saa jakaa ja tervetuloa uudestaankin osoitteeseen hurraakerkko.wordpress.com. Ei muuta kuin pysytään ajan tasalla.